No ensin mä opiskelin tietenkin peruskoulussa 2 vuotta, mutta mä en oppinut mitään. Mutta sitten mä tulin tänne Kallion lukioon ja täällä oli todella tiukka saksanopettaja ja hän pisti mut järjestykseen ja 3 vuotta myöhemmin mä puhuin saksaa ihan sujuvasti. Mä käytän saksan kieltä vähintäänkin kerran vuodessa, kun mä matkustan Berliiniin, mutta mä aina puhun saksaa siellä. Aina kun mulla on mahdollisuus, niin mä käytän sitä kieltä. Kun mä oon kerran sen opiskellut, niin mä haluan sitä myös hyödyntää. Ja mä tykkään saksan kielestä ihan valtavasti. No, mun suosikkisana saksan kielessä on tietenkin Apfelstrudel, koska mä rakastan jälkiruokia, mä rakastan nimenomaan saksalaisia ja itävaltalaisia jälkiruokia. Mä olisin voinut valita Sachertorten tai Schwarzwaldkuchenin tai sitten Kaiserschmarrnin. Mutta mä valitsin Apfelstrudelin, koska sitä on saatavilla kaikkialla ja se on yksi mun ehdottomista suosikeista.